Sitten pelaajia lavalle. Tervetuloa Emma Santamäki Tepsistä, Minea Lassas PK35 Helsingistä, Reetta Suomela PK35 Vantaasta. Aloitetaan Turusta, sarjanousija Tepsi. Emma, sä oot palannut Suomen kentille. Minkälaiset fiilikset sulla on nyt olla jälleen kansallisessa liigassa ja pelaamassa Turussa? No tosi hyvät. Ihan niin kuin silleen, sen takia mä tänne päätin tullakin tai Turkuun mennä. Ja, on ollut sellaista, mitä mä oon odottanutkin. Mä oon viihtynyt tosi hyvin ja jo tutussa ympäristössä, vaikka se onkin osaksi uusi joukkue, mutta tosi hyvillä fiiliksellä. Niin miten sarja nousi ja tietysti siihen liittyy paljon muutoksia ja uutta. Teilläkin joukkue elänyt jonkin verran, niin kuinka valmis sun mielestä Tepsi on kansalliseen liigaan? Meillä on kyllä ollut tosi hyvä alkukausi tai pre-season. Ja kyllä mä koen, että me ollaan tosi valmiita. Meillä on ehkä ei niin tavallinen nousija joukkue, kun meillä on oikeastaan tosi monta pelaajaa, joilla on liigakokemusta todella monelta vuodelta. Et meillä on ihan hyvä miksi niin kuin nuorta kokematonta kaartia ja sitten kokenutta. Et kyllä meillä on ollut, me ollaan valmiita, kyllä mä koen. Mitä Minea ja Reetta, miltä Tepsi vaikuttaa teidän mielestä? Siis tosi vakuuttavastihan te olette esiintynyt tähän mennessä ja meillähän on eka peli kanssa Tepsiä vastaan, niin on kyllä niin kuin, tulee kyllä kova joukkue Turusta ja niin kuin sanoit, niin ei ehkä se semmoinen niin kuin ihan tavallinen nousijajoukkue, että on jo aika kokenut ja on pystynyt näyttämään jo pre-season aikana, että pystyy kyllä voittaa vaikeita pelejä. Onko se Reetta Tepsi semmoinen fyysinen ilkeä joukkue pelata vastaan? No kyllä mä sanoisin, että varmasti on, että meiltäkin siirtyi Spora sinne, Sanna Poralli, ja se on ainakin fyysinen pelaaja, pystyy pelaamaan kovaa, niin kyllä mä uskon, että siellä on tiukka vastustaja. Te pelaatte yläkentällä Turussa, minkälainen linnake se teille oikein on? No kyllä mä, mitä muiden pelaajien kanssa on jutellut, niin kaikki vastustajat sanoivat, että sinne on ikävä tulla pelaamaan. Että kyllä se niin kuin boostaa meitä vielä enemmän siitä. Ja kyllä se on, no, se on ollut aina meidän kotikenttä, niin kyllä siellä on aina mukava pelata. Se sopii meille hyvin. Se on tosi idyllinen kenttä myöskin ja se katsomo on siinä aika lähellä. Siellä fiilis nousee kyllä hienosti. Miten Emma, sä oot nyt ihan läheltä päässyt katsoa, mitkä sun yleiset ajatukset on kansallisesta liigasta? Millä tasolla nyt mennään, jos sä vertaat vaikka Ruotsin pääsarjaa? No kyllähän nyt on just nostettu paljon nuoria junnumajujuista pelaajia joukkoisiin ja se tuo niinku oman vivahteensa siihen, mutta on se, kyllä mä koen, että peli kehittyy koko ajan ja peli nopeenee. Ja toivon, että me saadaan ensi kaudella vielä, niinku, tai tulevalla kaudella, niin kovatempoisempaa peliä kuin viime kausilla. Tsemppiä ihan älyttömästi kauteen ja kiitoksia. Kiitos. No, sä itse palasit nyt pitkän paussin jälkeen päävalmentajaksi. Sä olit tosiaan TPS:ssä pariinkin otteeseen tehnyt hienon uran päävalmentajana. Nyt sä oot ollut urheilujohtajana. Miltä se on tuntunut nyt 4-5 vuoden paussin jälkeen hypätä päävalmentajaksi? Aika rientää, kun on hauskaa. On ihan tosi mukava ollut ja kaikki hommat on lähtenyt mukavasti käyntiin ja sanotaan, että se on vähän niin kuin kotiin paluu tietyllä tavalla, että ammattina jalkapallovalmentajan homma on parasta mitä tiedä ja sen me ollaan saatu kasattua siihen hyvät taustat ja joukkue rakennettu uudelleen, niin se on kaikki ollut sellaista, että aika on mennyt, sanotaan, että on pitkä pre-season, mutta ei se siltä ole tuntunut, että aika äkkiä on mennyt aika. Millä lailla ykkönen on kehittynyt sun mielestä, kun edellisen kerran olit pääcoachina 2017? No joo, on muuttunut nyt tässä mainittu jo muutamia kokeneita pelaajia, jotka on tullut sinne, niin ei ennen ykköseen tullut kauheasti. Ja sen tason pelaajia, mitä tällä hetkellä on tehnyt comebackia meillekin muutama ja muillekin, niin sanotaan vanhat A-maajoukkueratsut, niin
tulee ja tekee sarjasta entistä kovemman. Se ero se ainakin on. Mä luulen, että tämä tulee olemaan tasainen sarja tänäkin vuonna, ykkönen aika usein ollut. Mä en usko, että sieltä löytyy, eikä silloinkaan löytyy niin kuin yhtä hyvää. Siellä oli hyvä kilpailu sinäkin vuonna. Hongan kanssa taisteltiin silloin noususta. Mutta en mä usko, että muuten. Laadullisesti, tasollisesti parempi sarja kuin 2017. Teillä oli sarja nousu todella lähellä. Siis ei se lähemmäs varmaan pääsekään, että lisäajalla sitten Lahti hois liigakarsinassa itselleen sarjapaikan. Mutta mitä asioita Tepsissä olet muuttanut tälle kaudelle, jotta nyt se sarjan nousu sieltä tulee? No voi olla aika montakin asiaa, mutta se nyt on, tämä ydin on se, että harjoittelee ja pelaa paremmin. Se ei niin kuin siitä miksikään muutu, että täytyy tietää mitä tekee. Ja kyllä mä uskon, että meidän peli on uskaltaisin luvata, vähän nopeampaa kuin on ollut pari edellistä vuotta, ja pyritään sillä aktiivisuuden. Meillä on kokeneita ja meillä on nuoria pelaajia. Tästä yhtälöstä on hienoa tehdä sellainen aktiivinen joukkue, mikä pystyy pelejä voittamaan. Miltä, Sami, näyttää TPS sun silmään? Nyt olet tietysti IFK-päävalmentajana ekaa kertaa, mutta olet seurannut Tepsin tekemistä viime vuonna hyvinkin tarkasti varmasti. Niin miltä näyttää Laurikaisen Tepsi verrattuna viime kauteen? Niin, no tietysti ihan nyt niin kuin tämän talvikauden aikana yhden tai kaksi ottelua on nähnyt heiltä. Et silleen selkeästi huomaa, että heilläkin on niin kuin uusi valmentaja, tosi paljon kokemusta, vahvoja pelaajia. Tulee varmasti olla niin kuin äärimmäisen kova haaste. Et nyt varmaan kun saadaan tuo sarja käyntiin, niin saadaan myös vähän parempaa kuvaa siitä, että miltä se heidän peli näyttää. Ja aika pianhan me päästään sitten mittaamaan tuossa toukokuun alussa heti. Heti kotipelis heitä vastaan. Nyt me saadaan tänne nimittäin huuhkajista tutut. Riku Riski Tepsistä, Paulu Sarajuuri IFK:sta ja Eero Markkanen Knistanista. Tervetuloa herrat. Moi, tervetuloa. Moi, tervetuloa. Tervetuloa. Moi. Aloitetaan, Riku, ihan yleisesti. Hei, miltä tuntuu olla takaisin Veikkausliigassa? Ei, anteeksi, Veikkausliigassa kuin ykkösessä. My bad. Kiitos paljon. Tuntuu hyvältä, on ollut uudet haasteet, uudet joukkuekaverit ja uusi ympäristö, uusi vanha ympäristö tavallaan. Et odotan innolla tietysti kautta ja mitäs tuo tullessa. Eero, minkälaisia fiiliksiä palusta ykköseen? No en mä tiedä, se paluu kyllä, olen ikinä pelannut ykköstä, mutta uusi ympäristö. Mä oon viihtynyt todella hyvin, otettu hyvin vastaan ja siellä on, meillä on tosi hyvä meininki treeneissä ja mä nautin siitä tekemisestä, että odotan innolla perjantaita ja koko kautta. Miten paukku? Ihan loistava fiilis, kiva olla Suomessa ja Helsingissä ja mitä enemmän tässä on niin kuin kevät lähenee, niin kyllä huomaa, että, niin kuin, että on siisti kausi tulossa ja on kovia haasteja, että kyllä me ollaan superinnoissa. Minkälaiset fiilikset sulla on IFK tämän kauden projektista? Tosi hyvät, positiiviset kiitos, että mun mielestä meillä on hyvä jengi, meillä on nuori ja innokas valmennustiimi ja meillä on paljon pelaajia, jotka haluaa eteenpäin uralla ja haluaa nousta liigaan. Et se on tosi inspiroiva paikka olla töissä. Et mä oon tykännyt tosi paljon ja kyllä hieno kausi edessä. Tuossa nähtiin noita Veikkauksen kertoimia ja siellä olitte ihan kärkipäässä. Minkälainen sun oma tuntemus on? Kuinka valmis joukkue on? Mä itse uskoisin, että meidän joukkue on tarpeeksi hyvä nouseen liigaan, mutta kaikki tietää, että se ei missään nimessä, se on todella vaikea tehtävä. Että se vaatii paljon onnistumisia, se vaatii tasasta suorittamista. Että se, niin kuin, sanotaan näin, että meillä on, mä uskon, että meillä on riittävät eväät, mutta sitten meidän pitää vaan sitten näyttää se kentällä. Miltä vaikuttaa, Eero, sun silmään IFK-joukkue tällä hetkellä? IFK on joukkue. Miltä se vaikuttaa? Se vaikuttaa todella semmoiselta aggressiiviselta, mitä niitä vastaan pelannut, mutta
perjantaisen näkee, että minkälaisia ne on. Mut omasta joukkueesta on myös tosi hyvät fiilikset, että ollaan myös valmiita kauteen. Meilläkin on hyvä ryhmä ja tosi hyvä niin kuin sekoitus kokeneita nuoria pelaajia. Et me ollaan myös lähes voittaa ihan jokaista peliä ja toivottavasti ollaan sarjan kärkipäässä, sit kun se loppuu. Sulla ykköskapissa onnistumisia, hyvät kevät alla. Miten se on vaikuttanut itseluottamukseen? No, maali on aina kiva tehdä. Et kun tehoja tulee, niin se ruokkii sitä ja sit siitä on hyvä jatkaa. Et se on eri tapaa kuin viime kaudella nyt lähtenyt, että toivottavasti pystytään pitämään sama vire yllä. Onko se taas kasvanut vähän? Mä kasvan aina. Riku, paluu Tepsiin. Mikä on Tepsin merkitys sulle? No, se on valtava tietysti, että mä aina sanoin, että mulla oikeastaan kaksi kasvattajaseuraa. Toinen on siellä Maskun palloseura, mistä mä sain sen innon jalkapalloon, mutta sitten Tepsi on se seura, mistä mä sain niin kuin ensiaskeleet ammattilaisuralle. Ja edelleen paljon tuttuja ihmisiä seurasi, niin on kiva nyt palata takaisin ja toivottavasti tuoda sitä omaa kokemusta ja taitoa sinne ja maksaa vähän takaisin sitä, mitä aikanaan sieltä saan. Miltä se tuntuu palata juurilleen ja päästä pelaamaan vielä hyvien kavereiden kanssa, siellä Kappe Hämäläinen muun muassa, niin onko siinä semmoista lisätaikaa siinä hommassa? No totta kai, Kappe oli yksi syy siihen, miksi mä halusin myös palata Tepsiin, että on hieno päästä ainakin vielä ensi kaudella pelaa Kappen kanssa, toivottavasti myös pidempään, mutta totta kai kokonaisuutena alkuun oli vähän hakemista, mutta sitten pari viikon jälkeen tuntui, että ei ole ikinä lähtenytkään pois, että kaikki loksahti kohdille ja paikat on tutut, niin tosi kiva ja innolla odotetaan, että päästään tosi toimeen. Paukku, minkälainen on sun mielestä ykkösen taso tällä hetkellä? Siitä on hyvin pitkä aika, kun sä oot pelannut ykkösessä, mutta miten sä koet tämän kevään perusteella? Tosi positiivisesti yllättynyt, mun mielestä tosi kova taso. Ja sitten kun tosi pelit alkaa, niin sitten sen oikeasti vasta huomaa. Tosi toistaiseksi vielä aika ohut näkemys itsellä, mutta se mitä omissa treeneissä ja ne muutamat treenipelit, ykköskapin pelit, mitä on pelannut, niin mun mielestä tosi kova taso ja se on hieno nähdä, että Suomi Fudis menee eteenpäin ja kehittyy koko ajan. Ja kyllä sit, kun katsoo näitäkin kavereita tässä vieressä, niin kyllä sieltä kovin ukkoi tulos vastaan. Tosi, mun mielestä ykkönen on nostanut tasoa selkeästi. Mitä mieltä sä oot, Eero? Minkälaisia näkemyksiä sulla on ykkösen tasosta? No ihan samoin linjoilla kuin Paukku tuossa, että vaikea sanoa, että sitten kun kausi alkaa, niin sitten se vasta oikeasti näkee, että minkälaista se ykkönen on, mutta jos yhtään niin kuin esimakua, että talvi on antanut, niin kyllä se taso tulee olemaan hyvä. Sulla on tietysti paluu Harjulle JJK:ta vastaan. Kuinka paljon sä odotat sitä peliä? No kyllä se oli ensimmäinen peli, minkä mä katsoin tuosta otteluimasta, milloin Harjulla ja sitten mä katsoin, milloin pelataan JJK-himassa ja sitten tietenkin nämä paikalliskamppailut Helsingissä. Ne tuli katsottua ensin sitten saman tien, mutta 8.7. ympyröityn kalenterista. 8.7. laitetaan ylös. Miten sä, Riku, jos sä ajattelet, tietysti sä oot tässä ehtinyt läheltä näkee kotimaista futista, mutta ykkönen, niin minkälaiselta sarjalta se vaikuttaa sun silmään? No vähän samat fiilikset kuin Paukulle, että aika heikosti tunne vielä sitä kokonaisuutta, mutta sen verran mitä mä oon nähnyt, niin jos vertaan noihin kertoimiin, niin kyllä mä sanoin, että aika paljon tasaisempi, että mä ehkä itseämme noin korkean sinne laittaisin, että ykköskapissa on ollut haasteita ja joukkueet on ollut tosi hyviä, mutta lähtökohtaisesti varmaan niin äärettömän tasainen sarja ihan loppuun asti. Niin, ollut vähän vaikea kevät TPS:llä, millä lailla te olette pystynyt näitä ongelmia taklaamaan tässä, mitä lähemmäs kauden alkuun on tullut? No joo, ehkä ne tulokset ei ollut välttämättä sellaisia, mitä ollaan haluttu, mutta pikkuhiljaa ollaan pyritty parantamaan ja ihan tuttuja kliseitä keskittyä omaan tekemiseen ja mennyt viikko kerrallaan eteenpäin, niin toivotaan, että se johtaa sitten hyvää lopputulosta.